No niin, ja hei hei. Mä oon niin monta introa tässä pari viikon aikana kuvannut ja kaikki on enemmän tai vähemmän epäkurantteja nykyhetkellä. Tuolta tuli nyt vähän kynsyttyä ja eipä mitään mahdottomia, mutta haetaan jotakin. Käykään kahtomassa, mitä tuli tehty. Oho.
Ei olisi kyllä uskonut, miten hankala oli mukava pieni palikka tehdä. Mutta ei itketä sitä enempää. Jatketaan tuon kanssa. Oi vittu. Tuo tosiaan jää vielä hitsaamatta, mutta räiskitään se sitten, kun tuo takaposki on irti. Vähän tämmönen persialkainen videohan tästä tuli, mutta liekö tuo niin nuukaa. Tähän piti vielä sanoa. No ei sen väliä, onhan tässä tarinoita. Thanks for watching.